Mitä? Taas olisi jotakin menossa. Siellä lyödään polveen vissiin paketti. Mikä siellä on nyt Petrillä menossa oikein? Toinen nakkena täällä, saatana, tuu tänne sulaimaan, jumalauta. Onks sä munasilla siellä? Vittu totta, vitusa mä ajan aina munasillani, saatana. Älä, no vittu se noin pieni, että täytyy noin läheltä tulla kuvaamaan. Niin. No mikä, eikö mä huomaa sua laittaa? Tuus tänne sitten kuule sitten. Moro! Nee. Mitä Jukka poika nyt tuli tänne tekemään? Tuossa vähän pistä säkkiä nyt paikalle. Mä oon nähnyt ne iskarit jo. Ei, oo mitään nähnyt. Mä oon nähnyt ennen kuin sä oot. Yhden, no. Tää tuun ihan pian, älä nyt on niin hänissä. No kyllä sulla on hätä kanssa. No perkele. Ei noilla renkailla edes huomaa tuolla patteja, kun ei oo niin isoja patteja edes, että ei ole. Nuo on kyllä ihan... Täytyy kun mekin hommata tämmöinen. Kapea. Niin joka ei oo muuta mennyt vetänyt. Vois pistää. No Peetti. No et sinä, sä pistät vaan tuolla tommoset niinku katurenkaat. Niin no juu, se vois olla. Striderit. Aivan. Se vois sopii mulle. Striderit on. Joo. Kato vähän nyt. Mennään vähän kattoo. Miska? Mistä et se tietää? Ei, kyllä tietää. Kyllä tietää. Hyvin ne sinne on istunut aina. Jouset tulee pirun lähelle. Nämä jouset. Niin nämä jouset, joo. Täytyy vähän seurailla. Niin takana vai? Joo. Mitä lähellä? Säiliö. Jaa, niin. Ei kyllä eilen vähän kuule maali lähti täältä, kun se kävis noin pitkällä tuo. Tai tämä sauma oli tällä puolella, se väännättää silloin. Joo, okei. Kyllä teki tänne maaliin kuule, tohon jäljeen. Okei. Täytyisi saada ne omat jouset. Tänään on hyvä testata nyt kuitenkin, kun nämä on niinku samat jouset kuin Valkkerit. Kyllä. Ja onko niissä eroa? Niin. Öljytilavuus on ainakin aika paljon isompi. Esijännitystäkin pistin perkeleesti vähemmän mitä. Vähemmän? Niin. Joo, mä katsoin, että se on jotakin, niin kuin, onko se enemmän niin kuin tontis? Miksi? No, testiä. Kai sulla muuten tunkki on mukana. No ei kai todellakaan. jos täytyy säätää. Kun? Ei, se on kertalaaki. Jaha, mennään kokeilee vähän mitä iskarit sanoo. Nää sillai rauhakseltaan. Se on aina kun uutta tulee, niin täytyy vähän totutella.
sillai tälläin pompuissa menee, että tuo alkupätkä siinä on semmoset isot töppärät. Mä en tiedä lyökö se takapää hiukan siinä pohjaa, että se sitä nostattaa, mutta tuolla muuten ei tee. Annetaan tuon Petri nyt vähän käydä koittamassa. Ja, sanoo sitten mielipiteeltä, kyllä vähän säädetään, mutta aika hyvä sillain niinku ensi tuntuu. Mitä Petri meinaa? Mä käyn vähän kokeilemaan tuota sporttimiestä. Meikö sä koittaa? Mä käyn kokeilemaan sporttimiestä. Aja rauhas. Jos saat kuule vetarin poikki, niin niin. Tässä on sarvet niin korkealle, että ei tästä kyllä tuu niinku se... Joo, se on kato semmonen rauhallisen miehen laite, älä kohella. Laita mennä käymään. Kyllä se lähtee. Käännetään nopsaa ne sarvet alemmaksi itseäpäin. Ei taida auttaa. ihan hullu tilanne. On 15 senttiä ylöspäin. En mä osaa aina ajaa tämmöllä. En epäile yhtään. En mä oikeesti osaa. Mitä? Ei oo jalkalaitteita. Kyllä on sekaisin kaveri. Mitä jumalauta? Sä vedit heti 3 kieppiä. Sika hieno. Jaa. Ei se pahalta tunnu sillain. Ei kun ottaa nelivedon pois, niin on vittu Jaa, se oli semmonen juttu. hieno. Joo. Ei kun oikein nelivedon otti pois, on hieno. Jaa. Etupää on ihan törkeä hyvä. Eiks oo? Takapää vähän täytyy varmaan täytyy- hyvä, niin se on vähän levollinen. Mä oon samaa mieltä, mutta nokka menee hienosti. Vaikka ne on noin löysällä kaikki. Joo, ihan vitu hieno. Aivan törkeä hieno. Mutta mitä se sun mielestä teki tässä alussa just niiden sorojen? Pohjaako se siinä? Tulee se oikein se iso? Parissa patissa mä sain tulemaan takapäin Niin. pohjaan. Joo. Tai nokka Mut menee... siellä hypyssä ei kyllä saa, se on niin... Nokka menee törkeä hienosti. Takasuoran saa vetää peukalla suoraan. Jaa, sä vedit sen täysin. Ei ruvennut mitään. Ei, mut tulee se mutka ikään. Mä kuuntelin täällä, että vittu siellä vedetään urku auki jo. Joo. Mutta nelivedolla mä en pysy tuolla ladulla. Se vetelee niin paljon, että mä en pysy ladulla. Siis varma. Nyt mun mieliksi käyt vetää sille 2-3 kierrosta takavedolla. Okei. Mun mieliksi. Mutta ruvataan vähän tuota takapäätä. Joo. Mut mun mieliksi vedäs takavedolla menee ihan vitu hieno. Eikä siellä väsy lainkaan, se kun antaa mennä vaan. No mä ajattelin, että sä tuut ekan kierroksen jälkeen tähän, että nyt vähän ruvataan, mutta ei. Äijä vaan painaa menee. Mä ihmettelin miksi se hakee niin paljon, mutta sit mä täysin neliveto. Ja. No sä oot vähän takavetomiehiä. Se, mutta kun se kevittää, niin sitten etupää ottaa kiinni, niin se lähtee vetämään sitä laitetta. Vais kokeile se takaveto nyt. Hieno. Se on vähän, kato, Hieno. nelikolla, mennään Missä mun nelikolla. rämpylä on? Kyllä kai se Missä on sieltä- minun rämpylä? Kyllä kai se sieltä vie, kato. Se on sen verran Ikävä isommat rämpylä. tutkimukset, että odotetaan nyt rauhassa. Mun on ikävä rämpylä. Mä tiedän se ja niin on mullakin. Eikö se ole ihan pikkunen tulee ero? surupusero. Pikkunen ero ajaa tuolla. On, mutta tulee Tää on niinku surupusero. sohva. Missä on mun rämpylä? No, tää on sohva. Hieno. Sarvet on kyllä vähän ihan Ne on aika pikkasen hieno. korkealla. No onhan ne nyt ihan helvetisti korkea, mutta tää on mutavehi. Joo, kyllä siellä niinku tottu sarviin. Ei sitä voi. Siis kyllä sillä nyt ajaa, mutta kyllä rämpylä tänne hienompi on. Olisi. On ne kyllä meinaa. Kyllä nää lämpee. Mitä sä oot tehnyt oikein? Koitas takaiskeleita. Mä ajoin vähän lujempaa kuin varmaan kuin sä. Miten niin? Ajasit vähän lujempaa ja lämpeisees moottori. Se on aina kun tehdään muutoksia, niin silloin mennään rauhassa eka totutellaan. Tai sä menet... menin ensimmäisen kierroksen. Niin meni. Kyllä nää lämpee. Hei. Se on varmaan tuo pakoputki, mikä lämmittää. Eteen asti. Iskari kuuluu lämmöiseksi tekee töitä. Kyllä se tekee töitä. Joo. Erittäin hieno. Niin kai sitten. Kyllä. On mahtavaa. Niin, että ei huonompaa suuntaan nämä iskarit mennä. Rämpylä eikä. Nyt on Petri vähän napsuteltu. En kommentoi. Jaa. Tai siis sinä napsuttelit ja sinä testaat. Ja... En kommentoi. Sitten mä menen takaverralla koittaa, kun se sanoo, En että nyt se on kommentoi, mulla on ikävä täydellinen. rämpylä. Mä tiedän sen ja niin mullakin.
Laitetaan ajan. Pääskohan se vetari jo poikki? Pitäisi yksi vetari saada. No pitäis, mutta katsotaan nyt. No? Paraniko? Ei. Parani vissiin parani. Sä olisit tullut heti sieltä jo muuten tonne ja mennä, että nyt napsulle. No, Herra Jumala. mikä nyt? No, Oi Herra Jumala. no mitä? No sano nyt jotain, mihin suuntaan se meni? Ihan kauhea. Joo. Kerro nyt. Mitä? En kommentoi. Jaa. Sä kuumensit taas. Takasuoralle saa vettää alamäestä kaasun pohjaa ja antaa mennä, mutta meinaamme mutkat vaan pitkäksi kaikki. Aha. Järkyttävä hieno. Järkyttävä. Pohjasko vie? Nä. Saatko sä pohjaa vie takapäin? Jaa. Etupää sain siinä, kun hyppäsin se hyppykoon siellä, niin hyppäsin vastaiseen etupäälle. Mä veikkaan, että 2 napsua iso ruuvia kiinni. Se on buenka. Se on buenka. Se on sen jälkeen buenka. Pistetään sitten 2 napsua. Se on sen jälkeen buenka. Niin, että ihan ok niinku tällainen nyt. Liian nopea mutavehi. Jaa. Aivan liian nopea mutavehi. Pelottavan nopea. Tuo sano, kato mistä nämä iskarit on. Sehän ei halunnut, että tätä vielä mainostetaan missään. Tätä on pakko mainostaa, mutta en mä tiedä. Se sanoi eilen, että jos ne toimii, niin sit saadaan mainostaa ja niin paljon kun tykkää, niin... Joo, mutta kyllä tähän oli selvätimppa tämä asia, että eihän nää voi mitään muuta kuin toimia helvetin hienosti. Niin, eikä ollut Ei kahta tässä sanaa, keltä nämä on tullut. ollut kahta sanaa, keneltä nämä on tullut. Kyllä TTM-faktori tietää, mitä se iskareiden kanssa tekee. Mä oon vähän ollut samaa mieltä, kyllä. Että nyt se on täällä sitten, mistä nämä on tullut. Kyllä. Tai katsotaan nyt kun saadaan ne omat jouset, mitkä siihen on tarkoitus. Joo. Mutta kyllä nyt on jo vaarallisen nopea mutakone. Taitaa olla. On. En mä ajan illuja ainakaan. Nyt jako se vaan menee. Ei tarvitse lyödä peukalla suoraksi ja antaa mennä. Vähän härskiltä nuo sun puheet kuulostaa. Ja mitä täältä kuuntelin, millä ei urku on auki, että... En. Kyllä sillä peukalon saa vääntää No suoraan. kyllä me tänään kuvataan, ei sitten kun sä ajat sen Ei suoraan. Mä varmaan. haluun nähdä, ei kun sä kuvata, vedät kun sen täysin. siinä käy huonosti. Mä sitten hidastan ruvetaan sen. kuvailemaan. Kyllä. Joo, Ei, mäkin tuun katsomaan. Ei, mä tiedän, että siinä käy huonosti, kun Ei, yleisöä tulee, niin sit käy huonosti. otat napsun vauhtiin pois. Juu, näin. Kyllä. Ei voi ottaa sitten ja toimia. Niin sit se ei enää mekkää hyvin. Sitä ei parane Olisit ikinä. ottanut ne tehdä. helvetin ronet mukaan. Hap. Ronet. Siellä on latauksessa. Mä hakeen ne ronet. Niin. Ja sä kävit koittamassa Mitä sen kuult? Joo. joku VSP:tä Polariksen jälkeen. Joo, kävin. Oliko hyvä? Aivan hirveä. Tuo, Ei tällä pysyttää. se on jännä nuo iskarit, tykko, no sä et viime kerralla ne ajanut. Ne. Tai silloin oli rata paljon sileempi kuitenkin. Joo. Tai just lanattu. Niin. Ja silloin tuli niillä valkkereilla, mitkä oli ne ihan vakiot. Joo. Ja se peräpää ei niinku pysynyt siellä mukana Joo. oikein. Ja semmonen, Joo. tai nyt näillä. Joo. Ihan sama mikä vitun pattisia tulee vastaan. Ajakko Niin takaveroon? ajoin. Ois kiva. Yhdessä hommassa on huono. Ei lähde ihan mutkasta niin tirheet. Ei, ja sitten se hiakkadyynialue, niin menee vaan ruopii vaan, ruopii. Se on oikein se hiakka-alue, se iso. Siinä perällä se. Jaa. No siellä. Ruopii. Sä oot liian hiljaa mutkalla. Sekin voi. Mutta kyllä se muuttuu noista napsuista nyt. Joo. Ja Hiukan ehkä pistäisin. Ne. Pistäisikö rimpautiin vielä napsu? Mitä mun mielestä teki? tasa Etu alus. vai taka vai sivu vai? Mikä vai kuka vai mistä vai? Sitten osa se vähän koitti hyppäyttää persettä, nämä ensimmäiset just ne. Merikko liipasin suorana. Ei.
Mutta se auttaa, Juuko pistää liipasin. Mä huomasin se. Se auttaa. Mä vedin sen takasuoraankin aika lujaa. Joo. Tein mä täysin. Suorana vetää, niin iskari ottaa jo lihan eri tavalla kaikki. Mä... Vetoa vähänkin päästään pois, niin heti. Mut sen kuuluukin tehdä siltä. Ja. Niin, että tässä on pakko ajaa liipasin pois. Mut se on aika raju se heitto siinä silti. Joo. Se, no joo. Siinä takasuoraan. Hyppäskö siinä keskellä? Kyllä se koitti vähän ruveta hyppiä siinä. Kyllä. Kyllä se ilmaan nousee. Mutta aika semmonen, millaisen sanois? Ei tunnu pahalta mikään kohta. Ei. Vaikka se näyttää, että nyt vähän mutta mutkat meinaa mennä pitkäksi, tulee liikaa vauhtia siellä patikassa. No se on sun ongelma, ei mun ongelma. Ei se ole ongelma. Minä ajan vaan hiljaa. Tiedät kai. Uusi kaulasuojakin. Niska tuki eikä kaulasuoja. Mikäliä. Onne, täytyy lähteä vähän lisää hei. Haluuks ajaa vieläkin? Ajan nyt. Mennään muuten. Mennään käymään seikkailua väliin. Tää. Miksi käydä seikkailemaan? Voidaan me käydä. Joo. Ei se väliä. No joo, lähdetään. Vetää seikkailulenkki tähän väliin. Jos Jamppi lähtee vaan käyntiin.
se voivootteli. Voivoottelee, että vituttaako jo rämpylä. Ja se tavallaan muakin, mutta no silloin viimeksi kun tässä me oltiin viikko sitten, niin mä en saanut olla oikein mitään semmoista nautintotatsia. No siinähän Nyt oli ne sillä kyllä vakio Sillä kyllä saa. Joo. Nyt se muuttui ihan taas päälaille. Se on ihan kivaa taas. Oh. Ei käsitä. On kyllä taivaallisen hieno nyt vetää. Vieläkö löydetään joku kuski, ketä uskaltaa vetää sille joka paikkaan täysin? Joo. Aino semmonen meillä löytyy. Ruppee pian usko loppumaan, kuin lujaa sillä voi vetää joka paikkaan. Mutta tuolla pitkällä lenkillä nyt kun oltiin, mä siinä itse mietin, että jos mä rupean tuolla takaverolla vetelemään, kun sillä jotenkin se kaasun käyttö on niin eri, niin kyllä mäkin rupeen keppejä poikki suuntaan. Niin, no joo. Sitä mieltä. Joo, sekin on totta varmaan. Kyllä. Sama ite tuossa miettii, että kun tuossa takavedoa veti Joo, niin kaikki hyppäämiset, kaikki kyllä se varmaan sitten tulee vauhtia lisää. Tulee. Kyllä. Ja sitten se käy vähän ilmaskin ihan eri lailla. Ja kyllä. sitten sä siellä kaasulla pelaat kuitenkin. Joo. Kyllä. Joo. Ei sä alat ymmärtää, miksi mä sain vetareita poikki. Siis kyllä mä tuossa matkalla mietin tuolla, kun ajoin takaverolla niitä, että kun tulee vähän pattia, vittu kun kaasua vaan. Ja... Joo, kyllä. Mut menee vaan niin vitu hienosti sillä. Siis nyt on ihan käsittämätön tilanne. On kyllä hieno. Tuokin, että siinä on painoa perkeleesti, niin paljon löysemmässä niin kuin vesikiristykset ja kyllä. menee voi. Ei se timppa tuu ryhäjätkää ole. Kalle ei oo käynyt vielä koittamassa. Kannattais käydä koittamassa, niin vituttas vielä vähän. En tiedä kannattaako. Niin, se on vähän sama homma kuin mulla on kaikki koppimähkää ja kaikki tarjottu koitettavaksi, mutta kyyttiin pidemään en oo suostunut menemään just sen takia, kun niistä tuppaa tuomaan niin perkelen kalliin kokeiluja. Semmoinen sanoo äkkiä. Niin ne tekee.